Hyvää päivää kaikille teille todellaiseen. Minun nimeni on PvP Parallel ja tervetuloa taas minun Crash Bandicoot läpi peluun. Ja tällä kertaa ensimmäisenä mappina on Native Fortress. Ja näin. Nyt lähdetään sitten ensimmäiseen mappiin. Ja tää on ihan samannäköinen se kuin se yksi toinenkin mappi. Mitä tämä on? Miksi pelaa samaa mappia? Mä oon aika varma, että on se tasan sama mappi. Onks tässä niinku jotain nyt erilaista? Mä en näe mitään. Miksi? No, ihan sama mennään. Ei, tää lähtee eri tavalla. Kyllä tämä on eri mappi. Mä ajattelin, että peli teki jotain ihme jänniä juttuja. Ja joo, kun nyt tällä tavalla yritetään samalla kiivetä meidän keyboard-ohjauksella, niin voinkin samalla tässä sanoa, että nyt on kyllä todella lähellä joulu, pojat. Kohta on joulu. Kohta on. It's gonna happen. It's gonna happen. I'm telling you. Kohta tulee joulu, kohta tulee lahjat. Mäkin toivoin uusia kuulokkeita ja mä myöskin toivoin, siitä mulle tuli mieleen, mä toivoin ohjainta. PC:n. Aa joo, noita ei voi hakata. Mä unohin. Okei, elikkä tossa on kasveja, eli hyvä, double killit siitä. Meidän pullupuka meni, mut ei se nyt haittaa. Voi Jeesus, voi Jeesus, voi Jeesus, mun on pakko ouvi näyttää. Apua, tää on niin vaarallista kyllä nytte. Siinä on liekit ja kaikki. Ja siitä saatiin checkpointia. Mä nyt teen täällä, että mä saan heittää safe stateja. Se ei voi teille, koska mun elämät, I love them. Se on reiluita teille ja mulle. Okei, toi pitää sit vähän. Et nyt ala, me... No voi vitsi, tää tulee ole pain in the fucking ass. Oh god. I can already see the pain. Oi vittu. Joo, mä tuun inhoa tätä. Et... Tipu! Saa. Älkää kääntyykö. Miks sun pitää mennä sit come on, Crash, ihan oikeesti? Miks sä et voi mennä ylös? On nyt kiltti. Voi, mä inhoon sua. Ihan oikeesti. Ei saa. Miks täs pitää tehdä niin yli monimutkaista? Niinku... Mä en ymmärrä. Miks se heittää mut tostolle, mut ei tosta tois? Joskus platformimi vaan osaa vituttaa aivan helvetistä. Nyt pysy... Hyvä! Hyvä, Crash. Hyvä. Ei helvetti. Oikeesti. Tää on helvetti, pojat. Tää on helvetti nyt. Pysy siinä. Voi... Vittu, Crash, sä oot tyhmä. Ihan oikeesti. Tää on kyllä hauska tyyppi tää, joka tätä huutaa täällä taustamusiikissa. Gentleman or gentlemina. Se tuo siihen sellaisen hauskan viban. Okei, mä otan tähän checkpointi, koska... Mä en tuu ikin pääsee tästä ylös. Siinä menee liikaa aikaa. Noni. Näin se on paljon helpompaa, pojat. Älä luota itseesi vaan huijaa. Noni, älä ota kaikkia umppuja. Sä et tarvi kaikkia umppuja. Ja noin, me olemme ylhäällä. Mä en tee tota uudestaan. Mä en helvetissäkään tee tota uudestaan. Hui! Apua. Kilppareita. Niin joo, kun mä tossa puhuin nyt tosta... Tän pelin soundtrackista, niin tuli tietysti mieleen musiikki, niin siitä mä vähän halusinkin puhua. Tuli tossa yksi päivä mieleen, kun nykypäivänä mä katoin jotain Isaac Eliotin uutta musiikkivideota, koska en mä edes tiedä, mitä mä teen mun elämällä. Katsoin Isaac Eliottia, mitä vittu. Joo, mä katoin sitä jostain syystä. Ja kun se laulasi niinku 0,5. Apua! Et taas sinä! Mä en voi keskittyä, kun toi on tossa. Joo, mä kerron tän nyt tästä loppuun, elikkä...
kun ne, se itse musiikki, niin eihän se Isaac Elliot siitä tehdä yhtään mitään paskaakaan tai joku Robin. Ja koska niinku, se on niinku, se ainoa juttu, mistä mä niinku, mä dikkasin sitä New Way Homea, en se laulu, en tykkänyt laulusta. Mut se niinku, se oli oikeesti tosi hyvää elektromusiikkia. Ja niinku se tyyppi, joka sen teki, sen musan, niin mun mielestä sen pitäis saada se, että minä tein tän biisin ja sit se olisi feat Isaac Elliot, koska tää on muuten kiva tää Crash Voltti, mitä tää heittää koko ajan. Se on niiden ansio, että se niinku on tehty, se koko juttu. Niinku ne vaan laulaa siihen päälle. Miksi ne saa sen kaiken kunnian, koska ne vaan laulaa sen niille sopivasti annetun melodian ja sanotuksen mukaan niinku. Miten tää tehdään? Mitä? Mä tein tää jo kahdesti! Mä en ymmärrä. Niinku, mitä helvettiä? Okei, mut nyt mä joudun kuitenkin jatkaa täällä, mut miten mä teen ton? Mä en tiedä. Mä haluun. Okei, toi. Miksi mä oon näin hidas? Ihan oikeesti, niinku. Yleensä kun mä oon tota luolamies vastaan, niin se on vaan voittamaton. Ei siinä oo mitään järkeä. Apua! Mitä? Huomaatteko te? Mitä mä nyt teen eri tavalla? En mitään! Oi vittu. Okei. Okay. Alkaa pikkuhiljaa äärystä. Okei. Okay. Niinku mut heitettäis ulos tästä mapista. Jos joka kerta kun mä kuolisin, mä joutuisin aloittaa sieltä, mistä mä joutuisin aloittaa. Ja mun heltit lähtis vähemmälle. Niinku ihan oikeesti se olisi ihan pain in the ass. Miten mä teen ton? Tänne se hele. Mä haluun sen helen. Kiitos. Miten mä teen ton? Ja niin! Kuka on nyt kenen bitch vittu? Niin, saadaan. Kuka pomppii sun pää, saatan? Nyt minä. Crash. Minä pompin, et sinä. Miten mä tapaan tän? Mä haluaisin tappaa tän. Sen mä haluaisin tosissaan tehdä. Koska tää ei nyt auta mua oikeesti yhtään mihinkään. Apua! Okei, niin just. No, se oli hauskaa niin kauan kuin sitä kesti. Noni, apina, tuu nyt sieltä. Ja tätäkään ei voi niinku ättäkää silloin kun se pyörii. Tässä ei ihan kerrota kaikkea, mutta se on niinku se, että trial and error. Et tule! Mitään! Okei, mä pääsin tosta yli, mä en tiedä yhtään, että miten helvetissä, joten mä heitin quicksavein. Okei, hyvä. Koska mä en pääsi tosta ikinä. Noniin, kiitos siitä. Huuh! Hacks. Definite hacks. Ja taas uusi checkpointti. Tää on hauska mappi, mä tykkään näistä 2.5D-mappeista, nää on niinku oikeesti yks näitä Crash Bandicootien parhaita mappeja. Ja ne jahtauskohat, ne on kans hauskoi. Koska niinku ne niinku muuttaa tätä 3D-juttua, koska nykyään kaikki pelit on 3D! Apua! Älä tunge joka paikkaan ihan oikees! Mitä täällä tapahtuu? Oi jumalauta! Den vitun moves! Ihan oikeesti. Ei saatana. Okei, ei vittu. Apua. Okei, hyvä. MacGyver, that shit. Ja se päästiin siitä kanssa. Okei, tota. Tää on ihan vitun sekomappi. Huh! Miten? Oikeestaan, tää on niinku, Crash on nyt vitun mikä se sana on? Läheltä piti tilanteiden mies just nyt vittu. Ja päästiks me bonusleveliin? Yes! Huhhuh. Kyllä nyt on ollut aika sellaisia täpäriä tilanteita. Ja nyt me ollaan täällä bonuslevelissä ja mä tykkään tästä musasta kans tässä näin. Niinku, miettikää nyt muuten. Jos se jätkä, joka siinä ulisee siinä ton yhden soundtrackin takana, sais kaiken sen kunnian ja eniten rahaa siitä biisistä. Niinku ei siinä olisi mitään järkeä. Niin voi. Noni. Ei siinä olisi mitään järkeä. Ei niinku yhtään mitään järkeä. Jos vaan tosi tyhmä, noni, quicksailtaa nyt siihen kyllä.
Jaa. No se oli näköjään tarpeellista. Joo, se on tarpeellista. No niin. Ja siinä on taas meidän tyttö, josta on... Crash ei enää kiinnosta. Crash alkaa olla kyllästynyt siinä. Niinku... Vaikka tissit onkin kivoja, niin kyllä niihinkin lopulta kyllästyy. Niin kuin Crash. Hänen Pamela Andersoninsa on jo käytetty kuiviin, niin sanotusti. Crash ei enää tarvitse häntä. Ja täällä ollaan taas. Hyvä homma. Me ei saatu... Kyllä mä siitä kaksi lifea saa. Nää kääntyy yhtä aikaa. What is this sorcery? What is this black magic in here? Eikä. Miksi tän pitää olla näin julmaa? Okei, miten se nyt ei kääntynyt? Mä en ymmärrä tätä peliä joskus. Aina. Ikinä. Ja mä katoin nää episodit tälleen näin niinku, että kuinka kauan ne kestää ja... Kyllä se optimal lengti näille on se kaksi rataa per jakso. Voi vittu. Okei, mä pääsen tänne puolelle, mä pääsen hittaa tosta, mutta ei se auta mua yhtään mitään, kun pitää päästä tästä näin. Voi vittu. Ihan oikeestaan niin ärsyttävää! Tää platformaus. Ja sit kun niinku... Miksi se käänty nyt? Mä en ymmärrä. Mikä sit... Okei, mä tapaan kohti itteni, jos mä haluan tekee tätä. Miksi? Älä kään vittu! Ja sit nää kaikki ihme älinät täällä taustalla! Miksi? Mä en pääse tätä ylös, pois. Mä en oikeesti pääse tätä ylös. Oh! Eikä. Me jotain menee ihan alaseksi jortakin. Ei helkkari. Niinku, ei tätä voi hoitaa tolleen. Koska sit sun pitää päästä tohon. Ja sit et pääse siihen. Niinku, mitä mun pitää tehdä? Että mä pääsen tonne ylös. Se on niinku most putzle. Much putzle, veria. Much putzle, most annoying. Doki 2014. Joka on sekin kohta. Tämä oli Nintendo mukaan tämä 2013 Luigin vuosi. Seuraavaksi tulee Dokin vuosi. Se olisi kiva, jos olisi kaikki meemien vuodet. Mä tykkäisin ideasta. Ei. Mä just keksin sen taktiikan, mutta... Okei, mitä? Fysiikat menee vitun fucked up. Okei. Noniin, nyt se siitä ja... Noniin, otetaan quicksave tohon, niin mä... Mun ei tarvi kiivetä tätä vitun juttua joka kerta, kun mä kämään. Ihan oikeesti... Ei. Voi vitun vittu. Mä painan quicksave. Se on siinä, mä oon virallisesti ääniä. Mä en vaan pääse tätä ylös. Mä vaan en pääse tätä vuorta ylös. Tai mitä liian Forsaken Fortressia. Ja se on kiva, kun näillä on kaikilla tällaiset hauskat nimet. Nois voinut olla vaan Temple 1, Temple 2, Temple 4, Temple 55. Oho, siellähän on bullupaka, nyt on kyllä... Oikein sen aika, että... MLC! Major League Crash! Okei. Okay. Ei. Mä en suostu. En suostu menee. We come too far. Mitä? Ei! Mä pystyn tohon. Pojatte näitte, se on mahdollista. To give up who we are. I'm up all night. Mä asuin näkymättömään seinään. Toi on kusetusta. I call bullshit. I call vitun total fucking bullshit. Crash bleed. Okei, me ei oteta bullupakaa. Haista paska sitten. Minä menen tänne. Me ei oteta sun bullupakaa sit, saatana. Mä yritin. Mä vaan halusin tehdä tästä kivempaa. Hirveet.
Mitä toi oli? En mä tiedä. Okei, se oli aika lähellä taas. Tää jakson nimi on vittu Fortress of Close Calls. Tai jotain sellaista. Läheltä piti tilanteiden fortress. Huomaatteks, toski oli taas läheltä piti tilanne. Niinku, I'm magical in this. Okei. Okei, mun pitää siis odottaa. Mä ymmärrän kyllä. Sori. Okei, nyt. Nyt siitä. Major liikkuu ja crash! Vittu. Noin kivoi noi crashin kuolin animaatiot. Niinku... Mä en muista kuinka monta framea animaatio Crashilta tässä pelissä oli, mut... Se oli kuulemma todella paljon. Mä muistan, mä katoin Did You Know Gaming Crash Bandicoot. Kansii kattoo ihan niinku todellakin. Sen on tehnyt ensinnäkin sellainen YouTubeja kuin Kadikkarus, joka on sellainen peliarvostelija, joka tekee peliarvosteluvideoita. Jos ette ole kattoneet, niin kattokaa toki. Hän on sellainen britti herrasmies, joka puhuu pleikka ykkösen ja pleikka kakkosen, yleensä PlayStation-peleistä kuitenkin. Niinku... Mä voin sanoa, se ymmärtää videopelejä, sen huumorin tai on loistavaa, ja sä et niinku... Vaan voi olla silleen, voi vitsi, tää on tylsää, koska... Niin se on niinku... Ne sen videot on samaan aikaan informoivia. Okei, mitä mun pitäisi tehdä tossa vaiheessa? Joo, mutta ne on informoimia samalla todella hauskoja. Ja niinku... Sellaisia löytyy vaan harvas. Ja näin. Tässä on niinku... Hirveen pitkä mappi niinku ihan tosissaan. Aivan älyttömän pitkä. Ja tuolla näkyy muuten toi toinen saari. Se on eeppistä. Nyt on attention to detail. Täytyy myöntää. Tää on hauska, kun niinku Crash vaan niinku seikkailee täällä. Kiertää aina puol paikkaa. Okei, mitä? Tos pitää olla niin nopee. Oikeesti niinku niin älyttömän niinku silleen vitun ready. Niinku kattokaa tätä paskaa vittu. Okei, niinku, ihan oikeesti, Major League ja Crash Bandicoot. Se on tän jakson nimi, jos ei mikään muu. Ja sieltä taitaa olla meidän maalia, hui Jeesus, kun tää on ollut. Tää on tosi hyvä mappi, niinku ihan oikeesti. Ihan loistava. Jos en olisi niin hirveästi sitä vastaan, niin antaisin mapille 5/5. Mutta kun... Pitää olla vähän standardeja. Ihan niinku bleede. Okei. Mä pääsen kaikki noin vitun vaikeet kohdat, mut sit niinku tollanen yks tollanen ihan simppeli, tollanen hyppy! Okei, tossa pitää hypätä ennen kuin sitä lyö. Se on nyt varmistettu. Half-Life 3 varmistettu myöskin. Ei ole. Fallout 4. Siitä oli uutisia, että se olisi varmistettu. Mut joo. Siitäkin on muuten Did You Know Gaming ja Falloutista siis. Elikkä käykää katto Did You Know Gaming ja Kadikkarus. Se on mun daily dose of quest for you guys. Käykää kattoo, kattokaa jos tykkäätte, koska mä oon aika varma, että tykkäätte. Niinku se on. Ne on loistavia. Ja myöskin John Tron, Peanut Butter Gamer ja vittu Brutal Muse. Kaikki mun lemparipeliarvostajat. Ai niin on ja The Completionist. Ja Game Theory. Voi niin. The Advertisements, bro. Joo, mut niinku... Mä voin sanoa tälleen niinku... Tällaiset editors-videot, mitkä on niinku... Tai on sellaiset, mitä mä teen niinku aina joskus yleensä sunnuntaisin, niin... Ne voi näyttää siltä, että ne olis niinku... Voi... Tässä on niinku joku ajoitusjuttu taas. Nyt. Noni. Ei taas tätä. Mut niinku, tällaiset voi näyttää, että... Sellaiset voi näyttää, että ne olis niinku rankka tehdä, mutta... Totuus on vähän niinku silleen... It's not that fucking hard. Sä naurat, sä... Kelaat sen takaisin ja katot, että milloin sä naurat.
tai heität jonkun ns hyvän läpen. Ja sit se on niinku siinä, kun sä kerät ne kaikki yhteen. Mut niinku peliarvostelu, sun pitää pelaa sitä peliä, sun pitää niinku ymmärtää, että mikä siinä pelissä on hyvää ja mikä siinä pelissä on huonoa. Sä et vaan olla silleen, vittu tää on paskaa, vaan sun pitää selittää, että miksi se on. Ja sun pitää niinku puhua siitä kaikesta paljon enemmän kuin niinku vaan silleen, että voi vitsi tää on tyhmä, vaan voi vitsi tää näyttää hienolta tai rumalta tai silleen. Niin edespäin F3, missä ei, se oli täällä. Mä en ehtinyt heittää quicksavea, kun mä en muista. Olin niin tän juttuni lumoissa. Niinku... Se on niin arvostettavaa. Niinku... Oli se sitten sellainen arvostelu kuin Angry Joella. Tai sit sellainen hassutteluarvostelu niinku Jontronilla. Niin... Oikeesti vielä ajatusta. Niiden pitää... Ne vaan on loistavia. Niinku suomalaisista nyt vois sanoa vaan Nesretkun, koska ei kukaan muu tee Suomessa sellaista kamaa. Tai no Sleikkari tekee, totta. YouTube.com kautta Sleikkari, siellä pyörii myöskin Suomen pelipodcastit, eli Pelikvartaali, joka on kanssa kivaa. Siellä on Leinonen, Merkuri ja Sleikkari. Nytten 2.0, ennen oli Raitser ja sit aina vierailevia tyyppejä niinku, nyt on ollut Sone VD:tä ja tota noin Foktoria ja uusimpaan tainaa olla Deatification, elikkä mä nyt mainostelen koko tän videon vaan jotain tyyppejä nyt, että tässä on kivaa ja pompin paikoilla, niin te ootte varmaan ihan vittu se tapa itses vittu jo, en soon bros no ei läpällä. Mut joo. Siinä oli Forsaken Fortress. Oli muuten niin pitkä mappi. Niin pitkä mappi. Ja kuimmat boksiin me missattiin. Varmaan ainakin 6. 15. Mä olisin veikannut 16. Mä olin sanomassa 16. Sitä mä olin sanomassa. Definitely not 6. En mä nyt niin hyvä oo. Mä oon ML, Crash Bandicoot. Mä oon Majorin ykköpärä, Crash Bandicoot, mut en niinku... Niin hyvä. Ja nyt me... Mä vittu uin tänne ton koko matkan, saatana. Niinku... Crash vaan otti ja ui tälle seuraavalle saarelle. Ja tää oli Native Fortress, ei Forsaken Fortress. Harmi, se olisi ollut kivempi nimi. Missä pelissä on Forsaken Fortress, vai oliko se tässä jo? Se saattoi olla se eka tollanen kiipeilymappi. Mut toikin oli, toi Native Fortress, loistava mappi oli jo. Mutta nyt vielä tähän loppuun Up the Creek. Creek, ei kreikkaa, vaan... Okei, mä oon aika varma, että tää ei oo ihan yhtä paljon vesiputous kuin mitä toi äskönen oli, koska... Tää nyt ei näytä kovin paljon vesiputouksen. Et sulkeudu. Noni, tää menee ykkösen, mä lupaan. Nolla failii. Just you wait. Okei! Mä katsoin mun keyboardin jostain. Okei. Mä en jaksa rikkoa noita laatikot ihan oikeassa. Turhauttavaa. Kun sä oot tehdä ne turhimmatkin asiat uudestaan, niin sen takia se on vähän tyhmää. Ai, tää liukuu, sen takia mä kuolin. Mä luulen, että mä saisin vähän levähtää, mutta... Ei. Let's play ajan työ on loputon. Sitä joutuu pelaamaan henkensä edestä. Jotkut oikeestikin. Niinku sillä, että ne saa ruokaa ja tälleen. Niinku jotkut Markiplier ja PewDiePie. Nyt ihan oikeesti, bleede. Älkää tehkö tästä mulle kidutusta. Lilipadit. Lilipads. Ja lihansyöjä kasvit tietysti. Mitä?! Okei, okay, can I please get a replay on that shit? Koska mä oon melko vitun varma. Ihan vitun varma muuten, että mä koskin siihen lehteen. Voi vanhan ajan PlayStation. Noni, siitä päästiin sen ohi. Onneksi. Ja tässä on ensimmäinen, tälleen vähän enemmän 3D-muotoinen apina tässä pelissä. Okei, okay, ja siinä meni meidän pullupaka, mutta ei se haittaa. Eikö saada ensi kerralla hakattua se, jos me kuollaan, niin okei, mun pitää heittää quicksave, koska
tää on. Ai vitsi. Joo. Toi on vähän vaikea tää just näin sivulle hyppimiset. Niinku kun tässä hypitään suoraan eteenpäin tai taaksepäin, niin tää... Tää on ihan simppeli shitti. Mut kun sun pitää vähän niinku olla tarkempi, niin siinä se kontrolli oikeesti on niinku kultaa. Eikä mitään sellaista crystal bullshittia, vaan niinku... A.U. Mitäs? Varmaan... MITÄ?! Siis hää? Onks sä tosissas? Okei. Toi nyt vähän kyllä... Ei jotenkin toiminut näiden fysiikoiden mukaan. Sapina jatko matkaansa, se pyörähti tuolla. Ja lähti pyörit takasi. What is this bullshit? This is total bullshit. Okei, tässä pitää näköjään olla nopea ja hyvä ajoitus. Ja noin. Ja checkpointti. Tää on kiva, kun nää checkpointit lisääntyy, mikä tarkoittaa, että näistä tulee vaikeampia. Mä en oo menettänyt paljon yhtä elämiä. Koska quick save. En koska olisin niin hyvä. Jos olisin niin... Okei, mitä toi nyt oli? What was that shit? Okei. Okay. Siitä tuli jostain vaiheessa jostain syystä ihan hirveet lagipiikit. Jostain syystä niinku... Tää joskus toimii vähän huonomminkin joskus ja... Jos te koette jotain töminää, niin älkää välittäkö siitä. Mikrofoni pitäis kyllä hommaa sellanen ihme mikäli ja onkaan... Ettei se ota töminää, mutta... Valitettavasti minulla ei ole sellaisiin, ihan sellaisiin hienouksiin rahaa. Mulla ei se ole popfiltteriä. Ja popfiltteri olisi vielä tärkeämpi. Että kun mä sanon P, niin te kuulette, että mä sanon P, eikä vaan, että kuuluu... Mut joo, tää on mun mielestä ollut tosi mukava jakso. Mä oon jutellut teille kaikesta, mistä mä tykkään. Mä oon jakanut mielipiteitä, olen pelannut peliä. Apua! Ja olen myös ollut Major League Crash. Okei. Okay. Joo, vitut. Noni, tuun rikkoudu jo. Kiitos. Ei. No hyvä, mä olin seivannut. Mä haluun tehdä tän täydellisesti. Noni, menepä nyt siitä. Noni. Menepä nyt sinne, Crash. Ja tää peli ei ala kyllästyttää pitkän ajan jälkeen. Ei se ala. Niinku, mä voisin olla täällä ja huutaa tälle pelille, miten epäreilu se on koko vitun päivän. Okei, mä heitän tähän quick savein nyt ihan oikeesti. Okei, sehän meni tehokkaasti. Okei, mä en ota näitä, haista paska. Mä otan joka toisen. Noni, se meni hyvin. Ei. Miksi tän pitää olla vaikea? Kertokaa mulle. Liide. Okei, mä pääsen kyllä tolle boksin läpi. Major League Crash. Ei! Vittu mun stiissit, saatana. Näittekö te noin vittu? Tuo oli vittu 420 Blazit. Ihan oikeesti niinku. Mä tiedän, että mä oon sanonut tän nyt monta kertaa, mutta Major League Crash Bandicoot. Mä haluun ottaa nää kaikki boksit. Tää on nyt mun pakko mielle. I can't stop. Noniin, me pystytään tähän. Vitsi, kun tätä Crashia näe tätä puolta tästä ajasta. Noni, me saatiin ne kaikki, joten that's worth a save. Ei, mun piti. Älä nyt ala lataile mitään kriikkejä. Ei. Et lataa sitä kriikkejä. Et lataa. Oh! Okei. Okay. Sori, että mä olin vähän hiljaa, mun piti keskittyä, mutta hui jumalauta!
Näittekö te? Niinku ihan oikeesti. Koko juttu. Niin. Oh, baby, you like that shit, don't you? You like it when I'm good at games, yeah? Yeah, don't look at me. I like it when you do that. I like it when you just watch into the distance. Oh, oh. Your skull smells nice. Are you wearing any perfumes, or is it just you being wet because of my skills? Okei. Okay. Joo, mennäänpä nyt tonne save pointille. Before this gets too creepy. Okei. Okay. It already did. Does it bother you? Does it? Toi on hauskaa. Making everyone awkward. My favorite thing. Ja me ollaan taas täällä ihme vitun kriikissä. Okei, okay. Tossa me päästiin se. Näytti hetken aikaa siitä, että me ei olisi päästy siitä myös. Mutta kyllä me päästiin, se on hyvä. Ja niin joo, sit kun mä saan... Tai no jos mä saan enemmänkin. Ne ohjaimet, okei, mitä vittua. Jos mä saan ne ohjaimet, niin mä voin pelata tätä mun sohvalta, joka on tässä ihan vieressä, kun niinku... Mä pelaan niinku tietokonetta tälleen niinku telkkariruudusta. Ja, joo, no niin mä pääsin tää moppi läpi, mut mä nyt finishaan tää mun storin. Elikkä, kun mä pelaan telkkariruudusta, niin mä voin vaan vähän kääntää tota telkkaria ja pelata tosta sohvalta, niin se on vittu chilling and brilling sen jälkeen. Sit koittaa mukavat ajat, niin ei tarvi tehdä paskaakaan. Voi vaan chillailla ja ottaa rennosti samalla kun pelaa. Ja voi vitsi mitkä melut ihan oikeesti. Voikin. Ei vit. Et oo tosissas. Vittu true warrior right here, vittu. Perusjuppi. Ei vittu. Crash you fucking asshole. Et sä voi tehdä tälleen vittu. Se vittu kävelee se. Voi vittu, on tyhmän näköistä. Joo, mutta anyway. Toivottavasti tykkäsitte tästä jaksosta, joka oli toivottavasti vähän jouluisempi kuin nämä muut. Ja ei siinä mitään. Hyvää joulua teille kaikille. Kertokaa toki kommenteissa, että mitä toivotte joululahjaksi. Ja jos tykkäsitte tästä jaksosta, niin jättäkää toki tykkäys. Ja ensi kertaan todella tavataan. Moro!